tästä se kiiltää. Kato, kun se on laittanut se jo. Oho, terve! Terve, terve! Mulla olis kuule yksi pikku probleema tuossa suihkulähteen kanssa, että voisitko tulla jälppaamaan? Ootas, joo. Siinä ei mene kauan. Joo, kato, tässä on tämmönen pikkuinen probleema, kun tää ruiskii yli. Ruiskii ylittää mun suihkulähde tässä ja tää pitäis säätää jostain tuolta sisältä, mutta en mä tiedä, että mistä sen säätää. No ei se olkoon sisällä on se sääni, mutta pitää panna toi vesi poikki ensin. Ai jaa. Ensin. No, tästä vaan on letku. Joo, letku joo. Näin, niin kato, nyt se lakkas. Katos joo, toi onkin näppärä systeemi. Tästä näin kolme vekkiä, pidähän siitä, mutta älä puristele, kato se muuten sykkii samaa tahtia täällä. Joo joo. Täällä tosin on vähän synkoopissa. Meihän oli lapsena, kun me oltiin, kun asuttiin siellä kerrostalossa, niin meillä oli talonmies Sandström, se vanhempi mies. Ja se ruiskutti keväällä, kato lumet sulla, niin ruiskutti pihasta niitä lumia pois ja tota noin, niin letku kädessä näin, ja se ruiskutti, se oli kaukana se kulman takana se hana näin, ja me mietimme, kato pikkupojat sinne ja joo, joo. Vekki siihen ja yksi kattoo kulman takaa ja Sandström ihmetteli, että mikä on kun vesi lakkas tulemasta, kattoo ja pällistelee ja rupee kattoo se tukessa ja silloin menee tää merkki ja aukenee sen vene tulee, se oli ihan merkä se Sandström. Aulis! Kyllä se arvasi, se oli me, mutta ei siellä ollut mitään todistajia siinä, niin se ei voinut sitä tietää. Jätetään jo se patsas! Oli ihan märkä, oli iltävältä, kun se meni kuivaa uudet päälle sitten. Joo, joo. Kato, se ei ole näkevinään. Aulis! Me lähdetään sisälle, me ei jäädä kuule enää odottelemaan tänne yhtään! Mä paan nyt tästä ihan vaan karvan verran, ihan noin aavistuksen verran. Arviolta. Katsotaas miten se nyt menee. Letku sinne ja voiko tää nyt kokeilla? Joo, kannan mennä vaan. Katsotaas. No niin, joo. Joo, se on huomattavasti se parempi. Se on nyt tommonen hillitty ja asiallinen. Ei, sä falskaa tuolta, ei sitä voi jättää tommoseksi. Se pitää korjata. Joo, no sä lyöt siihen kuule kumitiivisteen taikka sit tota ihan mostikin massaa, niin se kyllä sillä. Sillä tuota noin. Mut ei mulla ole semmosia. No joo, mulla olisi kyllä ois tuolla autolla, mutta tuota. No jos sä kuule viitit hakee vielä. No jos mä äkkiä kipasen, niin. Joo. Kuule nyt on tota kerta kaikkiaan, niin ei odoteta enää yhtään. Viis homma. Otetaan vähän mostikkia tuosta ja äkkiä vaan vähän saumataan. Ai semmosia vielä tuolla. Saumataan, joo. Saumaa. Kuule, mutta nyt pitää nopeasti tapahtua, kato. Täällä on Pirre jo ihan miessä, kuule. Ihan on, kuule, hetki kerta vaan. Kaikkiaan ei jäädä ollenkaan sinne, kato muniin. Aulis! Katkaises kuule se. Jaha. Katkaises nyt takaisin se ja tota. Illalla pitää ehtiä mankeliin. On töitä. Joo, mutta täällä brutta liikaa, se näkyy siitä pahasta. Joo, ei sit uskota tää sit, kun se tasottuu. Sä voit sit santapaperi, kun se kuivaa, niin vähän tota hion vielä sit lopuksi sitä. Joo, näin on. Nyt kuule vois pitää semmosen varttitunnin sitä suljettuna ja tuota sit mä luulen, että varttitunti piisaa, niin sitten avaat ja tota näin, niin kyllä se sit kestää, mutta mun pitää nyt mennä tota, että kuule, Aulis, voit sä pitää vähän aikaa, mun pitää käydä hakemassa kopioita tuolta sisältä. Aha, no, ihan no vähän jos äkki haet sitten. Heikki, älä jää sinä sitten hirastelee sinne, kato. Tota mä hain ton mostikin vien autoon, ettei se... No nyt se otti sen letku. Oi herra iästä, tässä menee kuule koko päin. Jätetään se touhu jo! Joo, tässä mä tuotan mostikin. Kuule, nyt on kerta kaikkiaan, että me ei odoteta enää yhtään. Kuule, nyt on ihan kuule pinna palannut täysin. Asko haetaan sisältä ja me lähdetään pois. Aha, niin aletaan kuule koko päivää olemaan. Se mä käyn katsoa se Asko. Joo. Asko, hei! Asku, näin on asia! Joo! Jaha, terve! Heka, terve! Joo, Hekakin on. Joo. No niin. Joo. Rajasta. Kuulkaa, nyt on, että meidän Heikki ainakin pois sieltä! Päästäisikin. Kokeillaan. Katsotaan, miten sieltä tulee. Onko se kuivanut tota? Joo. Joo. Kyllä, ei falskaa enää. Joo, mut nyt eiköhän me Heikki mennä. Niin. Rupee noin
kauniimmat puoliskot kohta jo vähän niin kuin hermostuu. No niin, nyt on Hansu sitten puhumaton. Joo, näin on. Hansu on täysin puhumaton, kato. Kato, tää oli ihan tämmönen lyhyt poliikko. Mulla ei auta enää mikään. Äläs me heka siitä kato. Älä lähde sinne syvemmälle menee. Jäädään tähän reunaan vaan. Joo, ihan tästä lahdesta kivasti katsellaan vaan näin. Että jeksitä, älä mene sinne syvälle. Joo, mut ettei kyllä sit ihan lyijysiäkään tästä tien pielestä. Heikki, minkä sä nyt menet? Älä mene sinne ollenkaan. Tiedätkö, Heikki katsos, kun ihan kysyn näin mielipidettä, kun Anja ties kertoi, että sieltä viereiseltä osastolta tää Tuula, niin katsos, kun hän on ottanut ihan siihen nuoremman kaverin näin, että on sitten siinä sitä ikäeroakin, että on ihan 10 vuotta. Että mitä mieltä näin ollaan, kun on sitä entistä perhettä siinä ja että miltä se lapsista tuntuu, kun tulee siihen sitten se nuorempi kaveri näin. Ihan kylkeen ja kotiin. Että Aulis! Aulis! Joo? Herra jesta, kuule, kun mun on sääreni tulessa, kun tuolla oli kuule niin kauheasti nokkosia ja sääskiä, kuule, etten tiedä mihin, kuule, tää on ihan kauheeta. Kuule, ota tuosta hanskalaffista sitä hyttyspuikkoa, siellä on sellainen keltainen stikki, kato, siinä on sitä kortisoni, niin se turvotukseen jeesaa kummasti. Joo, no mä laitan sitten kotona. Herra jesta, tiiäksä kuule, kun tota mua niin mietityttää toi meidän Heikki. Joo. Kato, kun tota noin, niin se ei puhu mitään. Kato, se on niin omituinen. Niin. Kuule, ei sano sanaakaan eikä vastaa, kuule, vaikka kysytään. Äskenkin se lähti tuo, kuule, meneen, niin tota kauheeta vauhtia, kuule, tuo mettässä. Ja vaikka perään huusin, niin kuule, ei vastaa. Joo, mut kato, emme. Se on vaan, kato, kun se Heikki on, niin se on vaan niin innostunut, kun se lähtee. Kato, kun se pääsee tänne luontoon ja niin. No se ei kuule mitään. Se ei näe mitään muuta kuin ne hillat ja mustikot ja mansikot ja poisen maris. Se on vaan niin intona. Ei se kato pahalla Heikki sitä en kyllä. En tiedä kyllä, mutta kato, mä oon ihan ajatellut kuule, että jos sitä pitäisi käyttää kuule jollain, että viedä kuule ihan asiantuntijan puheille. Ei sunkaan sitä, kato se terve mieshän se on. Kato se on ihan muita porukoita varten ne asiantuntijat. Niin. Ne on niitä, joilla on mentaalipolitiikkaa jotenkin vinksahtanut. Heikki!
Tiedättekö, kun Anja ties ihan kertoo, että kun Teuvo ja Marjatta hankki tämän kehysliikkeen, et eihän se kauankaan ollut, kun on kuulemma ihan jo pahvit näyteikkunoissa. Olisiko konkurssi käynyt sitten tai mikä olisi tullut sitten? Pakottava tarve. Et oliks heillä sit liian vähän alkupääomaa vai mikä siihen sitten tuli? Kun on ne pahvit. Oha, sillä Hansu siellä, kato, ei siinä ole mitään no, siis siinä on kato kaksi torveloa, kato, samassa asiassa. Ei oo, kyllä Hansu on kuule, hän on aika hyvä oikeastaan suunnistaa. Suunnistaa isänsä kanssa aikanaan suunnisti Veikko Lankinen. Aktiivisuunnistaja oli aikanaan tota... Tää Veikko, joo. Ja me katos, silloin meidän seurusteluaikaa justiin niin paljonkin suunnistivat ja kyllä Hansu, kyllä se pärjää, kyllä joo se pärjää. Mut minä on kun valkoin ihan pöhkö. Joo. Mulla ei kuule minkäänlaista vaistoa, mä menin ihan menin kuule, joku mikäli ja metsänörtti tuli, ei mitään ymmärrä. Kato viime kesänäkin, kun oltiin kuule siellä Moskovassa. Niin, joo. Niin. Se oli kyllä kiva reisu kaikin puolin, mutta... Joo. Mulle kävi ihan näin, että mä tulin kato metrosta ulos, joo, niin kuule, tota, no, siinä on valtava iso kuule katu, siinä on oikein valtaväylä. Ja mä katson, että kuule, mä en oo täällä ollut koskaan, että mikä maa, mikä valuutta, kato ihan. Joo. Ja sitten tota noin, niin kuule, mä tulen siihen ulos, katon metrokäytävästä ja katon näin, niin opas joo tulee siihen, niin kato, hotelli on vieressä. Joo, näin kävi, joo, kuule, etten yhtään tiennyt. Joo, kun se on ihminen lähtee luonnostaan, niin ympyrää, joo, niin, ympyrää. Joo, kato, mulla ei ole minkään valtakunnan suuntavaistoa, kato, joo. Ihan hirveä. Joo, kato, se menee ympyrää, kun silloin on sellainen sisäinen turvamekanismi. Joo, se on se mekanismi, se siinä on. Sepä siinä onkin juuri. Se on jännä. Joo. Ympyrä, se on kumma. Monena saa olla. Joo, näin. Niin, se on niinku useampi tahoinen ja kerroksia. Kyllä, hyvä. Niin, hei. Oha, hei. Tämä hei. Meidän suunnistaja sit tuleekin. Missäs Heikki on? Heikko! Herranjestas. No hei. Joo, ne on kaikki lukossa. Onks ne avaimet tuo sisään? Mitä sä ne sinne jätit? En minä niitä sinne on jättänyt. Voi herranjestas. Se on kuulkaan nyt hyvällä saatava. Heikki! Heikki! Avaa heti ovi, aikuinen mies kehtaa! Heikko! Se on kato semmonen jänkkä, se ei vastaa vaikka kuule koko illan istuu tuo. Aulis! Herranjestas, Aulis! Aulis! Hyvä ihminen, mene kuule penkit oksennukseen. Sitten saadaan pestä, siivota siellä plyssissä penkit kuule. Kattokaa, se on piru. Mitä sä nyt enää niitä näppuloita räppäilet? Ois syönnyt vaan, kun kerran tahdoit sinne mennä! Ai Jeesus Maria. Mä oon mustikoita. Aikuinen mies, nyt sait opetuksen! Katsos, kun jäi ikävä maku kaikille koko Marja reissusta. Yksi saa kerätä. Mittari valot sitkin näköjään.